Kallen Kallela, voi sanoa, oli omana aikanaan ja on ehkä yhä vieläkin tämmöinen Suomen keskeinen taiteilija, jolla on hyvin voimakas vaikutus suomalaiseen kuvataiteisiin. Kallen Kallela opiskeli aikanaan, hän aloitti opinnot Helsingissä, mutta opiskeli myöskin Pariisissa. Hän oli sikäli erikoinen taiteilija, että hänen tuotantonsa vaihtelee aika voimakkaasti. Siinä on hyvinkin selkeästi toisista erotettavia jaksoja ja sen lisäksi hän on taiteilijana hyvin monipuolinen. Elikkä hän ei ainoastaan tehnyt maalauksia, vaan hän myöskin, voidaan oikeastaan sanoa, että hän loi suomalaisen taidegrafiikan, suomalaisen muotoilun, graafisen suunnittelun ja sen lisäksi hänen vaikutuksensa ulottuu myös esimerkiksi arkkitehtuuriin. Minä tunnen, että kohta taas avautuu minulle se ihana taiteen maailma, jonka kauneuksia saan mieleni mukaan nauttia. Maailmassa, elämässä ja luonnossa ei olekaan muuta kuin kauniita satuja. Ja kun ovi aukenee, mene sisään ja ota sielusi täyteen. Niin minä olen tehnyt ja koetan tehdä. Ja senpä tähden olenkin joskus onnellisin olento. Kallen Kallela oli aina, minne hän matkusti kiinni, hän oli kiinnostunut alkuperäiskulttuurista. Oli sitten kyse matkoista Suomessa, Karjalassa, Afrikassa tai sitten Yhdysvalloissa. Ja Yhdysvalloissa Kallen Kallela vietti jonkun aikaa aikansa tuolla New Mexicossa, Taosissa, ja siellä asui näitä Pueblo-intiaaneja ja Kallen Kallela maalasi heitä. Kallen Kallela myöskin tutki ja tutustui heidän niin kuin kansanperinteeseen. Ja niin kuin tämän tyyppinen toiminta oli Kallenille luonteenomaista, se kiinnosti häntä, mutta se oli myös tärkeää tämä hänen elämäntehtävänsä, niin kuin hän itse koki Kalevalan kuvittamisen elämäntehtäväksi, niin sen kannalta, koska monet näistä niin kuin asioista, mitä hän oppi alkuperäiskansoilta tai näki heidän käsityötä, ornamentiikkaa, niin monesti nämä ideat siirtyvät myöskin Kalevala-aiheisiin tai Kalevala-teemoihin. Hän ehkä haki vähän tämmöisiä ääriilmiöitä myöskin oman taiteeseensa. Et esimerkiksi tuolla Amerikassa juuri nämä vuoret oli semmoinen teema, mikä Kallenia kiinnosti. Kallen Kallelan ensivaikutelmat Yhdysvalloista olivat hyvin, hyvin negatiiviset. Hän valitti kaikesta ja oli ehkä jonkinlaisen kulttuurishokin vallassa. Hän itse koki, että ihmiset juoksevat siellä tämän dollarin perässä ja kun lukee näitä hänen kirjeitään sieltä, niin ne on ehkä hieman huvittaviakin siinä negatiivisuudessaan koskien kaikkea niin kuin ruokaa, ihmisten tapoja, kaikkea mahdollista. Ja tämmöistä suurkaupunkielämää, saastuneisuutta, autoliikennettä, sanot melkein kaikkea mahdollista. Tilanne sitten helpottui, kun vaimo ja tytär tulivat, koska Kalle myöskin ikävöi perhettään erittäin paljon. Monesti meidän näyttelyissä on mukana myöskin Kallen Kallelan perhettä. Se liittyy kiinteästi Kallen Kallelan tietenkin ja meillä on myöskin aineistoa hänen perheeseensä liittyen
lähtien muotokuvista, mutta myös muunlaista. Ja tähän Gallen-Kallela Amerikka-aikaan liittyy kiinteästi kyllä perheen naisten toiminta muusikkoina. Eli Yhdysvalloissa he ansaitsivat rahaa antamalla konsertteja. Eli Gallen-Kallelan vaimo Mary oli koulutettu pianisti ja tytär Kirsti oli puolestaan sellisti. Ja yhdessä he konsertoivat niin, että Mary säästi Kirstiä. Se oli hyvin merkittävä Gallenille, että Mary oli pianisti, koska hyvin usein silloin, kun Gallen maalasi, hän pyysi Maryä säästämään ja ikään kuin luomaan näitä sopivia tunnelmia musiikilla. Tätä lasimaalaustekniikkaa Gallen-Kallela itse asiassa opiskeli Lontoossa, jossa hän vieraili vuonna 1895. Ja tämän matkan jälkeen Kallelaan, jossa he silloin asuivat, niin rakennettiin tämmöinen lasinpolttouuni ja siellä ryhdyttiin tekemään kokeiluja. Ja tulokset ovat hyviä, kuten näistä töistä näkyy. Hän oli aina ollut myöskin hyvin kätevä käsistään ja sen lisäksi, että hän maalasi, hänellä oli taipumuksia muillekin taiteen aloille. Ja hän itse sanoi, että hänen tavallaan täytyy olla aloitteen tekijä näissä monissa asioissa, mutta että hänen jälkeensä, niin kuin myöhemmät sukupolvet, niin silloin kehittyy sitten tämmöisiä eri alojen spesialisteja. Mutta Gallen ajatteli, että hän itse tekee tämmöisiä kokeiluja eri aloilla, jotka toimivat sitten tietynlaisena lähtökohtana. Gallenia kiinnosti myöskin Raamattu. Hän ei ollut sillä tavalla ehkä, miten voi sanoa, tapa kristitty, mutta että uskonnollinen, kyllä, hänen uskontokäsityksensä oli tämmöinen hyvin monitahoinen, että siihen sekoittui tämmöistä kalevalaista ajattelutapaa ja myöskin Raamatun oppeja. Erityisesti Gallenia kiinnosti niin kuin Jeesuksen saarnat ja niin kuin Jeesus tämmöisenä henkilönä ja niin kuin hänen mielestään, Gallenin mielestä esimerkiksi vuorisaarna oli suurta taidetta, mutta että se viittaa ehkä tuon ajan tämmöiseen yleiseen ilmapiiriin, jossa Gallen oli niin kuin tämmöisten suurten henkistenkin kysymysten äärellä. Tämä toinen työ on taas sen lähtökohtana on tämmöinen suomalainen sananlasku, eli siinä tämän nimi on paha omatunto. Ja tässä on kirjoitettuna tähän lasimaalaukseen sanat syy sydäntä särkee, mureen muodon muuttaa. Ja siinä on kuvattu tämmöinen sydän, jonka ympärillä sitten tämmöinen vähän hirviömäinen käärme puristaa sitä sydäntä. Ikään kuin tämmöinen puristava tunne sydämessä, paha omatunto. Istui päässä pitkän pöydän käräjiä käyttämässä, tuomioita tutkimassa, oikomassa oikeutta. Siinä koolle rutien rahvas, joutomiestä kaikenlaista, kullekin on paikka pantu, säyttäisin säännettynä. Lauan lansa lautakunta, viereksittäin torkkumassa, tuonnempana miekkamiehet kahden puolen vaskissansa. Gallen-Kallelan vaimo erässä kirjassa mainitsee, että kun Gallen-Kallela
työskentelyn ohessa laulaa Kalevalaa. Ja se tarkoitti oikeastaan sitä, että Kallen Kalevala rupesi kirjoittamaan tämmöistä omaa eeppistä runokokoelmaa, jolle hän antoi nimeksi Perman Jumala, johon hän kirjoitti kaiken kaikkiaan 50 säettä, ja se on tarina kahdesta veljeksestä muinaisessa Suomessa, vähän kuvitteellisessa Suomessa. Heille tapahtuu erilaisia tapahtumia vähän Kalevalan sankareiden tapaan, että on sotia ja taisteluita ja käräjiä. Ja Kallen Kallela tätä nimenomaan teki tämmöisessä kalevalaisessa runomitassa. Hänellä oli sitten jälkeenpäin vähän pettymys se, että hän sai kuulla sitten Kalevala-seuralta, että ihan aina tämä kalevalaisen runomitan vaatimus ei ollut toteutunut, ja siitä syystä esimerkiksi ajatus painaa tämä kokoelma, niin se sitten jäi. Mitä aiheeseen tulee? Herättävät vanhat Kalevalan tarut minussa mitä lämpimimmän kotoisuuden tunteen, niin kuin olisin itse elänyt kaiken sen. Mutta kun käytän näitä aiheita, ei se tapahdu kuvittaakseni niitä, vaan koska niiden elämän todellisuus vastaa minun mielikuvitustani, ja ne herättävät minussa kaipauksen kiinnittää ne kankaalle. Minä en myöskään lähde aiheesta, vaan omasta sielun vireestäni ja maalauksellisesta näkemyksestäni. Kuvista, jotka mielessäni kangastelivat. Nämä kuvat ovat jo varhaisimmasta lapsuudestani lähtien eläneet sielussani. Ja tässä on esillä näitä Suur-Kalevalan sivuluonnoksia. Eli tämä oli työ, jonka Kallen Kalevala ajatteli, että se on hänen taiteellisen uransa loppuhuipentuma, että hän kuvittaisi Kalevalan alusta loppuun. Ja tähän työhön hän ajatteli, että hän lataisi siihen kuvitukseen kaiken sen, mitä hän tiesi suomalaisesta ihmisestä, luonnosta, perinteestä. Tämä Suur-Kalevala liittyy tähän Amerikan matkaan sikäli, että nämä hienoimmat sivuluonnokset, Kallen Kallela ehti kuitenkin kuvittaa 5 runoa, Kalevalassa on kaiken kaikkiaan 50 runoa, niin ne syntyivät Yhdysvalloissa ja aika moni vielä Chicagossa. Ja oli aika mielenkiintoista, tai on mielenkiintoista ajatella taiteilija siellä suurkaupungin helteisessä kesässä liikenteen ja muun melun ympäröimänä, että hän upposi tässä pienessä vuokrahuoneessaan tähän suomalaiseen kalevalaiseen maailmaan. Ja sivu toisensa jälkeen alkoi syntyä näitä hyvin, hyvin kauniita luonnoksia, joissa on jo ihan erilainen henki kuin esimerkiksi näissä Kallen Kallelan yksittäisissä Kalevalan maalauksissa. Tietenkin ne niin kuin toimivat taustalla ja niitä olisi varmasti myös käytetty ja viitattu niihin, mutta myöskin syntyi täysin uusia aiheita. Runo alkaa tällaisella alkukuvalla, sitten on nämä initiaalit, alkukirjaimet, joita Kallen Kallela myöskin suunnitteli. Oli ehkä ajatuksena myös luoda tämmöinen suomalainen fontti. Ja sitten näiden runojen vieressä kulki tämmöinen kuvaosuus, tämmöinen, jossa oli ornamentiikkaa tai kuva-aiheita tai allegoriaa, joka niin kuin liittyi ihan kiinteästi siihen tekstiin, mikä vieressä oli. Sitten hän suunnitteli, että silloin tällöin siellä olisi myös isoja kokosivun kuvia tai puolisivun kokoisia kuvia. Ja hänellä oli myös ajatus, että tämä uniikkiteoksen kansi olisi nahkaa, mutta se olisi esimerkiksi jokihelmin koristeltu. Tässä on esillä näitä luonnoksia, jotka liittyvät tähän Kalevala alkuun, eli tähän maailman syntymyyttiin. Ja se on ollut aihepiiri, joka on selvästi inspiroinut taiteilija, koska hänellä on useitakin eri luonnoksia tähän alkuun. Hän on niin kuin herkutellut suorastaan tällä teemalla tästä ilman immestä, joka meren aaltojen armoilla kelluu. Ja sitten tämä sotkalintu muni rakensi pesänsä tämän ilmattaren polvelle. Ja näistä munista, kun ilmatar sitten polvean liikautti, munat putosivat mereen, niistä sitten syntyi maa, aurinko, kuu, tähdet, ja tässä on niin kuin myöskin haettu semmoista kuvallista muotoa tälle niin kuin hyvin
mystiseltä kuulostavalle tapahtumalle. Kuvakieli on kuitenkin aika universaali ja pohjautuu juuri tähän Kallen Kallelan läpi elämän jatkuneeseen tutkimustyöhön, kun hän tutki eri alkuperäiskansojen kulttuuria. Näissä voi esimerkiksi nähdä juuri tämän intiaanikulttuurin vaikutuksen, jossa ornamentiikassa, väreissä, tämmöisissä viivarytmissä. Galenhan oli saanut koulutuksensa realistisena maalarina, että hän osasi tämän todellisuuden kuvauksen, mutta että näissä on oikeastaan kaikki hänen taiteelliset puolensa läsnä, eli tämä kyky kuvata realistisia aiheita, mutta toisaalta myöskin sitten tämmöinen symbolinen tyyli. Galen Kallela oli aloittanut tämän projektin hahmottelun jo 1900-luvun alussa, mutta hän jatkuvasti törmäsi vaikeuksiin, eli ennen kaikkea siihen, että hän ei saanut tämmöistä valtion tukea tähän työhön. Hän olisi tarvinnut tietynlaisen tämmöisen apurahan, että hän olisi voinut jättää kaiken muun ja keskittyä pelkästään tähän työhön. Hän jossain vaiheessa laski, että häneltä menee tähän 20 vuotta. Ja kun hän oli 60, kun hän vihdoin tätä aloitteli, niin on ymmärrettävää, että hän koki, että on aivan mahdoton tehtävä. Lähden sinne alas, villieläinten pariin, erämaahan, leijonien, strutsien ja sarvikuonien luo, Kilimanjarolle ja Victoria Nyanza järvelle, josta löytyy aurinkoa ja aitoa elämän iloa. Ja vain alkuperäissanoja, mutta ei kieltä, joka salaa ajatukset. Minun on pakko lähteä sinne, tunteakseni kerran vielä eläväni. Tätä matkaa edelsi myös tämmöinen tietynlainen kriisivaihe Kallen Kallelan elämässä ja taiteessa, että hän koki olevansa jonkun verran ehkä umpikujassa, oli uudistumispaineita ja hän pyrki lähestymään tätä tuon ajan modernismia ja väritaidetta, mutta ei ehkä sellaisiin tuloksiin, jotka häntä itseä olisivat miellyttäneet. Ja Afrikasta muodostui, niin kuin hän itse sanoi, tietynlainen pakopaikka myöskin hänelle väliaikaisesti. Toisaalta hänellä oli myös romanttisia ajatuksia Afrikan suhteen. Hän ajatteli löytävänsä sieltä viimeisen haaran kalevalaista kansaa. Hän välillä kyllä hyvin polemisestikin ilmaisi asioita, mutta hän sanoi, että Suomesta kehitys on jo turmellut ihmisiä luonnon, mutta hän ajatteli, että Afrikassa olisi vielä niin kuin alkuperäisiä ihmisiä ja villiä luontoa. Teokset, joita hän Afrikassa maalasi, niin osoittavat sen, että tämä hänen maalarin identiteetti löytyy uudestaan Afrikasta. Ja hän itse puhui tämmöisestä maalarin himosta, joka hänelle siellä iski. Tämä päivän tasajan valo, uudet värivaikutelmat, koko se tunnelma ja tietynlainen erilaisuus myös, minkä keskelle he joutuivat, niin se välittyi näihin teoksiin, jotka ovat hyvin ekspressiivisiä, nopeasti maalattuja, ehkä osittain jäävät vähän luonnosmaisiksi. Joidenkin töiden kohdalla Kallenilla oli ajatus jatkotyöstää niitä Suomessa, mutta on toisaalta hyvä, että hän ei niin tehnyt, koska niissä on nyt säilynyt semmoinen raikkaus. Afrikan matkan jälkeen mikään ei oikeastaan palannut entiselleen.
Gallen Kallelan tytär kirjoitti, että on väärin, että lapsena joutuu kokemaan niin voimakkaan elämyksen, koska sen jälkeen loppuelämä on sitten niin kuin vähän vaisumpaa kuin se upea elämys, mikä heillä oli. He tulivat Suomeen keskitalvella kovien pakkasten aikaan ja se oli todella semmoinen raskas isku heille. Ja Gallen Kallela asetti melko pian näitä Afrikka-töitään esille ja sai niistä hyvinkin murskaavaa kritiikkiä, mikä tietysti niin kuin lisäsi hänen masentuneisuutta ja vaikutti myös siihen, että hän ei sitten oikeastaan sen jälkeen enää Suomessa omana aikanaan juurikaan esittänyt näitä Afrikan töitään. Et sen sijaan hän lähetti niitä ulkomaisiin näyttelyihin, jossa ne saivat paremman vastaanoton. Ehkä suomalainen yleisö ei Kallenin aikana ollut valmis siihen, että kansallistaiteilija tekee tämmöisen sivupolun ja kuvaa jotain täysin epäsuomalaista aihepiiriä. Etsin koskematonta maata, korven kansaa, joka teki metsänuotionsa ja saunansa mihin mieltyi. Löi keihänsä oven suuhun ja sanoi, tässä jatketaan elämää, vaimo ja lapset. Karjala oli hänelle tämmöinen suomalaisen alkuperäisyyden kehto. Se ajatus syntyi tietysti tästä Kalevalasta ja siitä, kuinka Kalevalan runot oli kerätty Karjalasta. Mutta Gallen Kallela aloitti tämmöisen liikkeen Suomen kulttuurielämässä 1800-luvun lopussa, joka nimi on karelianismi, jossa taiteilijat, monien eri alojen taiteilijat lähtivät Karjalaan etsimään tämmöisiä aineksia, joita voisi käyttää luotaessa suomalaista kulttuuria. Gallenille Karjalassa vetosi luonto ja myöskin sitten niin kuin ihmisten jokapäiväinen elämä ja siihen liittyvät tarvekalut ja rakennukset. Tämmöisiä pieniä yksityiskohtia hän tallensi ja sen lisäksi myöskin hänen mielestään ihmisten elintavoissa hän näki niissä vielä tämmöistä muinaisuuden henkiä tai tämmöistä kalevalaista maailmaa. Oli varmasti myös tämmöinen aika romantisoitunut tapa katsoa Karjalaa, mutta se oli merkityksellinen sikäli, että sen tuloksena hän tunsi, että hän sai tämmöistä niin kuin uskottavuutta näihin Kalevala-töihin. Se liittyy uran alkupuolen tuotantoon, eli kun Gallen Kallela oli valmistunut Pariisista ja tuli Suomeen oppineena taiteilijana, niin hänellä oli sitten kova tavoite, että nyt hänellä on valmiudet luoda se suomalainen taide ja suomalaisen taiteen kuvasto. Ja siihen liittyy se ajatus, että tästä Kalevalan kuvittamisesta ja Gallenin mielestä sitä ei ollut mahdollista tehdä, ellei käy paikan päällä katsomassa. Se on kuva taiteilijan vaimosta Meeristä. Ja tässä työssä on nähtävillä tämän heidän Karjalan matkansa tuloksia. Tämä matka, jonka he tekivät Vienan Karjalaan, se tehtiin vuonna 1890 ja se oli myöskin heidän häämatkansa. Meeri on puettuna tässä karjalaiseen pukuun, jonka hän on itse tehnyt. Hän opetteli sen puvun tekemisen tuon matkan aikana. Ja sen lisäksi siellä taustalla näkyy esineistöä, joka myöskin liittyy tähän Karjalan matkaan, eli sieltä tuotuja matkamuistoja, jos näin voi sanoa, tai ehkä osa tätä Gallen Kallelan etnografista kokoelmaa. Eli siellä on nähtävillä muun muassa pettuleipä, karjalaiset lampetit, karhun alaleuka. Ja siellä on hyvin paljon tämmöisiä aseita myös tuolla takana, kirveitä ja pyssyjä. Ja ehkä tämä Madonna oli jonkunlainen esityö myöskin tälle Marjatta-teemalle, jota Gallen Kallela rupesi sitten vähän myöhemmin maalaamaan. Gallen Kallela
asui viimeiset vuotensa täällä Tarvaspäässä, eli kun he palasivat Yhdysvalloista vuonna 1926. He tulivat tänne, he olivat olleet täältä pois yli 10 vuotta ja he päättivät kuitenkin tulla tänne, ryhtyivät remontoimaan tätä taloa ja muuttivat myöskin asumaan tälle puolelle. Ja Gallen-Kallelan elämän loppuvuosiin kuului aika paljon tämän talon remontoimista. Sen lisäksi hän maalasi isot Kalevala-aiheiset freskot Kansallismuseoon. Hänellä oli jonkun verran tilaustöitä. Hän yritteli myös jatkaa tätä Suur-Kalevalaa, mutta se ihan sitten lähtenyt käyntiin. Ja Gallen-Kallela kuoli itse asiassa aika odottamatta. Eli hän lähti maaliskuussa 1931 esitelmämatkalle Kööpenhaminaan pitämään esitelmää Tanskan taiteilijaseuran juhlassa. Ja paluumatkalla Gallen-Kallela, hänen tyttärensä oli mukana, he pysähtyivät Ruotsissa. Vierailivat vanhojen tuttavien luona ja myöskin Tukholmassa ja siellä Gallen-Kallela sairastui keuhkokuumeeseen, joka oli sitten niin raju, että hän menehtyi siellä Tukholmassa. Matka käy läpi kauneuden maan, läpi unen ja satujen, ikuisuuteen. Olen vakuuttunut siitä, että on olemassa satujen maa, yhtä todellinen kuin konsanaan tämä. Ja että se on tyydyttävä sen kaipuun, jota tunnemme, kun silmämme juovat laskevan auringon kultaa. Saatte nähdä, että tapaamme siellä. Melko varhainkin hänelle tuli tämmöinen kansallistaiteilijan rooli kannettavaksi ja se vaikeutti myöhemmin sitä, että hänen oli vaikea sitten ehkä enää uudistua tai niin kuin löytää uusia aiheita ja työrauhaa myöskin, koska hän oli jo jossain vaiheessa tietynlainen instituutio, joka joutuu myös hyvin paljon viettämään tämmöistä sosiaalista elämää ja osallistumaan monenlaisiin tapahtumiin ja toimintaan ja hyväntekeväisyystyöhön. Ja etenkin hänen elämänsä loppupuolella Gallen-Kallela koki, että hänellä ei enää ollut aikaa rauhoittua siihen hänelle tärkeimpään asiaan, eli taiteen tekemiseen. Творчество Акселя Галлен-Каллела легло в основу искусства Финляндии. В нем соединились практически все формы творческой деятельности. Аксель Галлен-Каллела – это художник, график, скульптор, архитектор, плотник, поэт и философ. Hän oli sikäli erikoinen taiteilija, että hänen tuotantonsa vaihtelee aika voimakkaasti. Siinä on hyvinkin selkeästi toisista erotettavia jaksoja ja sen lisäksi hän on taiteilijana hyvin monipuolinen. Hän ei ainoastaan tehnyt maalauksia, vaan hän myöskin, voidaan oikeastaan sanoa, että hän loi suomalaisen taidegrafiikan, suomalaisen muotoilun. Акселя Галлена-Каллела всегда привлекали первобытные народы. Он искал нетронутости и чистоты. С другой стороны, художник тяготел всегда к пограничным состояниям. Его воображение поражали индейцы Нью-Мексико, дикий мир Африки и таинственная природа Карелии. Галлен-Каллела oli aina, minne hän matkustikin, niin hän oli kiinnostunut alkuperäiskulttuurista. Oli sitten kyse matkoista Suomessa, Karjalassa, Afrikassa tai sitten Yhdysvalloissa. Ja Yhdysvalloissa Gallen-Kallela vietti jonkun aikaa aikansa tuolla New Mexicossa, Taosissa. Ja siellä asui näitä Pueblo-intiaaneja ja Gallen-Kallela maalasi heitä. Gallen-Kallela myöskin tutki ja tutustui heidän niin kuin kansanperinteeseen. Ja niin kuin tämän tyyppinen toiminta oli Gallenille
luonteenomaista, se kiinnosti häntä, mutta se oli myös tärkeää tämä hänen elämäntehtävänsä, niin kuin hän itse koki Kalevalan kuvittamisen elämäntehtäväksi, niin sen kannalta. В Тарваспе, где жил и работал Гален Каллела, теперь музей. Здесь ощущается присутствие художника. В Тарваспе хранятся эскизы большой Калевалы Акселя Галлена Каллела. Сам художник считал это произведение последним.